Mistä asioista kehitysvammaisten palvelusäätiö huolehtii? Me huolehditaan siitä, että me tarjotaan asunto meidän vuokralaisille. Ja tämä on hyvä huomioida se, että me ei tarjota sitä tukipalvelua, vaan se oma kotikunta tarjoaa ne tukipalvelut ja myös ohjaajat ja ohjaukset. Joko kotikunta tai sitten palveluntuottaja, mikä se missäkin kunnassa milloin on. No niin, mitkä asiat kuuluvat vuokralaisen vastuulle? Tärkeintä on pitää siitä kiinni, että vuokralaisen vastuulle kuuluu kodin hyvä hoito, pitää asunnosta hyvää huolta. Ja sitten jos on erityisiä kysymyksiä, mitkä haluaa selventää, niin taloyhtiön isännöitsijältä tai huoltoyhtiöltä voi tiedustella lisää. Ja yhteistyöt löytyy kerrostaloissa ala-aulan ilmoitustaululta. Toki myös meidänkin asukasisännöitsijälle voi soittaa. Mistä asiasta vastaa asukkaan kotikunta? Niin kuin tuossa äsken jo totesin, niin asumisen tukipalvelusta vastaa kotikunta ja myös ohjaajat ja muu henkilökunta tulee sitä kautta, että palvelusäätiöllä ei ole ohjaustukipalveluita.